Moikka! Siis mulla on uusia pesejä. Elikkä mä sain syttäväksi. Mun piti tehdä se video eilen. Tämmösen petsin, tämmösen kissamaajan. Mulla oli joskus tämmönen, mutta mä oon vaihtanut sen LPS ja reikä. Ja sitten tämmösen kokkerin. Liikkupää. LPS, mutta vähän kulunut. Ja reikä. Ja sitten tämmönen LPS-reikä. Arvaa miksi ne ei, tai siis arvatkaa mitä. Tai siis arvatkaa miksi ne ei ole paketissa, koska mä olisin ne mun syntymäpäivänä, mä en jaksanut tehdä sitä videoa. Mä voisin unohtaa näitä jotain petsejä, koska mä en tiedä missä jotkut petsit on. Tai tiedä, mutta jos mä muistan vaikka ottaa jotain. Tämmönen mitä yllätyspossista. Pöllä. Sitten odottakaas. Mä käyn tuolla. No niin. Meillä on tämmönen lintu. Täällä pysy pystyssä. Sitten siinä mukaan tuli tämmönen tyttö. LPS ja tämmöstä. Ja reikä. Sitten niistä oli kyllä jotain tavaraa, mutta mä en muista mitä niistä tuli. Niin mä voin sitten unohtaa jotain tavaroita, koska mä en muista miten näistä tulikaan. Mutta en mä nyt jaksa nyt. Jos tiedätte, voitte kertoa muillekin. Mä en muista. Mä en muista, tuliko se tämmönen vai tämmönen vai tämmönen. Kaikissa jossain olisi. Wow. Tuli joku tämmönen. Mutta mä en jaksa muistaa, missä ne tuli. Elikkä sitten tämmönen. Mä en muista mitä siinä tuli. Eikö muistan? Wow. Sitten tämmönen. Mitäköhän siinä tulikaan? Ottakaa siis. En mä muista. Mun pitää nyt etsiä. Mikä tässä sitten on? En nyt jaksa näyttää mitä tästä tulee, kun mä en muista. Niin mä otan kaikki mitä pesät. Tää tuli ainakin siinä pöllössä. Tuommoista pesiä. Oh. Rapu. Ja siinä tuli mukana tämmönen. Mä en jaksanut tätä varata, kun mä muistan, mitä mä sanon. Sitten mulla on jo tää. Mä sain sen uudestaan. Mä vaihan tän. Sitten siinä tuli mukaan tommonen. Sitten tämmönen tavara. Tämmönen petsi.
tämmönen, mikä on ollut joskus. Tämmönen, ja mulla on tämmönen samanlainen, mutta se on vaan vanha. No, se ei ole uusi, eli tää vaan jää tähän. Sitten tommonen. Mä en jaksa, tää tuli siinä mukana. Mä en jaksa näyttää, mikä tuli mikä mukana. Tämmönen. Mä näytän nyt kaikki tavarat. Tämmönen tavara, mutta mä en jaksa kertoa, missä ne tuli mukana. Tommonen. Tämmönen. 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 Sitten tämmönen petsi, mikä mulla on ollut joskus. Ja tämmönen. Sitten tämmönen. Kiva, mä tykkään tästä. Tää on ihanaa. Tää vaimenperä on LPS karkkihullunkaa. Mulla on nää. Silloin tämmönen toinen. Samanlainen. Tämmönen. Sitten oliks muuta? Oli vielä tämmönen. Tämmönen. Sitten mä näytän näitä muita. Tämmöiset Pet Shop-kortit. Sitten ottakaa siinä, niin mä käyn hakemassa. Sitten vielä vähän muutakin. Tämmöisiä tatuointeja, jotka ohtaa pimeässä. Sitten mulla on tämmönen Ustop-model. Ja mä saan tiistaina hamsterin. Huomenna maanantai. Huomenna siis maanantai. Ja sitten tiistaina mä saan hamsterin. Ja mä teen videon tiistaina. Ja sen nimiksi tulee... Kerron sitten. No se alkaa M-llä ja seuraavaksi U. Se on syötävä. Mitä vitsiä täällä ei tekee? Mitä uusi? Joo, anteeksi.